Oodi on Helsingin uusi keskustakirjasto, jossa perinteisten kirjastopalveluiden lisäksi asiakkaat voivat tuottaa omia taiteellisia projektejaan sekä myös kehittää omia kansalaistaitojaan. Haluttiin automatisoida se koko prosessi tavallaan mahdollisimman paljon kirjaston sisällä, jotta henkilökunnalla ei menisi liikaa aikaa sitten sen aineiston tai logistiikan pyörittämiseen. Järjestelmän pitää olla tietenkin tarpeeksi turvallinen, että se on niin kuin asiakkaille helposti lähestyttävä ja että se pystyy toimimaan asiakkaiden keskellä. Tietenkin, että koko järjestelmä pystyy käsittelemään tietyn määrän aineistoa tietyssä ajassa. Eli koko järjestelmä koostuu lajittelevasta automaatista, jossa on 3 palautuspistettä asiakkaille. Sen lisäksi meillä on 3 mobiilirobottivaunua, MIR-vaunua. Ja sitten on tämmöinen FIFO-järjestelmä ja sen lisäksi on 2 tämmöistä robottikättä, jotka sitten hyllyttävät aineistoa suoraan niille suunniteltuun hyllyyn. Ne on helppokäyttöiset, eli meillä on siinä valmiiksi ohjelmoitu ohjelma, joka Mikroväylä on meille tehnyt, joten henkilökunnan ei tarvitse oikeastaan kuin osata sulkea ja käynnistää ne, ja sitten tietyt pienet virhetilanteet, joita niissä välillä saattaa tulla, niin ne hoitaa. Me ollaan oikeasti huomattu, että siitä on hyötyä, auttaa muun muassa ergonomiassa ja ihmisten sijoittelussa eri työvuoroihin. Täällä kellarissa ei tarvitse olla henkilökuntaa niin paljon, kun meillä on robotit apuna.